En mä oon tasaisesti heittänyt tämän kirjan. Ja näin näin se ensimmäisenä liittää, ja sen sitten näin. Ja tämä on aina kovaa. Aitetaan kunnon maapalloon, joka on siellä. Ja siellä tarvitaan meidän voidaan tehdä sen näyttöön sanomisen. Vanha täti näytti vielä muuta. Joo, ei ollut mitään. Ja sitten Laura Ollilainen kolmatta kertaa seinässä paikalla. 4-3-5.